No terve YouTubettajat ja sitten kaikki te muut siellä. Niin kuin huomaatte tästä vierestä, mä oon todellinen matkustushullu. Ja tää harrastus on tullut vähän siitä niitten ulkomaanreissujen myötä, että mä oon kerännyt lippuja. Kun mä olin tuolla peruskoulun vuonna, mä olin hyvä maatiedossa. Kaikki liput meni, pääkaupungit ja nää. Että on vähän tämmönen matkustus hullu. Nyt viimeisin taitaa muistaakseni olla tämä lippu. Catalonia, Barcelona, Espanja. Ja se oli mukava reissu. Se oli muuten ensimmäinen reissu yksin ilman vanhempia. Ja se saattoi olemaan vähän sitä aikaa, kun vaati olemaan, tuli vaan semmoinen olo, että piti olla yksin. Koska se oli vähän tuommoista romutettalosi maan tasalla ja sitten oli ihan niin kuin, mutta ei siitä sen enempää. Mutta haluaisin puhua nyt tästä matkustamisesta. Ja siitä ulkomailla olosta. Niin kuin mä sanoin alussa, mä oon todellinen matkustushullu näiden lippujen suhteen. Ja lippujen määrästä se on huomattu. Esimerkiksi tämä tässä, se on Portugali. Mutta sellaisen tämän varmaan tiesitte. Suomen lippu on vähän tuossa tiellä, mutta Portugali. Se oli yksi lempimaitani. Mähän on vähän silleen, että mun lempimaita on niinku Portugali, Espanja, Kreikka. Ja sanonko Espanja. Ja kuka nyt ei tykkäisi olla etelässä. Ja tämmönen etelämies. Etelän rakastaja, niin eihän siinä vielä kaikki ole käynyt muuallakin kuin siellä niin sanotusti tyypillisessä paikassa. Missä täällä oli? Täällä oli se Espanja. Täällä. Deutschland. You sprech Deutsch, I don't sprech Deutsch, I sprech Finnish, Swedish and English. But I cast a funny talk with Deutsch language. So I understanding your language, little one. Se oli eka kaupunki loma Deutschlandissa. Me sattui olemaan Berliini, joka oli aivan mahtava. Tämmöinen iso kaupunki, näki muuria ja kaikkea tätä saksalaisuutta. Mutta saksalaisethan on tyypillisiä. Du hast gesagt. Eli Rammstein, hyvin aggressiivisia. Ja sitten heillä on yksi maailmanmestari. Nikon kekee poika Roosberg, joka on puoliksi suomalainen. Sitten, mitäs täällä muuta? Täällä, no tää ei ole mikään edes lippu. Tää on peruskaura. Tää on mun kotikaupunkini Loviisan veneilylippu. Eli tää oli ihan perussetti. Ja se, sitten täällä. The little, ei mahtunut edes kuvaan, mutta täällä on Kanadan lippu. En ole käynyt Kanadassa, mutta sain tämän yhdeltä kaverilta. Toisin on mun meikäläisen A-luokan serpulta. Sitten tullaan todella kivaan maahan. Tässä seuraavaksi La Turk, La Turkish.
Se oli kiva maa. Siellähän oli niin hauskaa porukkaa. Kaikilla oli niin kuin minulla olla sirkku Suomesta. Melkein joka kulmassa. Ja sitten tässä on myöskin tämmöinen mukavuus. Macaroni, pepperoni, buccia bella, mamma mia, Italia. Eli Italia. Ja tämänkin sain yhdeltä toisella. Mutta mä oon käynyt siellä. Siellä on prima. Primalandia. Sieltä tulee pizza, pizzat, pastat ja kaikkea tätä hauskaa. Muuta hauskaa. Ja sitten, jos vaan täältä. Hei ja Sverige! Noha ja Iva, varje Sverige också. Och hejsan alla ni svenska tittarna som har hittat min YouTube-kanal. Ni kan lära lite finska, men jag kan också svenska. Jag är ju en finlandssvensk. Så att, men jag har varierat land och det är en mycket skojig land. Köttbullar, Ikea, kungen och alla möjliga. Och ni har en jättebra ishockey-serie, Swedish Hockey League. And Italia Falls. Because it's so lots of flag. And watch. And Denmark, Danish. Jo, jag har också varit i Legoland och den där ena, vad heter den? Djuren Sommarland. Och jag har, no, det var en rolig bilresa. Genom Sverige, över Malmö, bro till andra sidan och till Köpenhamn. Men det var så länge sedan som jag var på den här resan så jag kommer inte ens alltid ihåg. Mutta, nytten. Detour, aurinkomatkat. Ja sitten Tjärebori, kaikki nämä matkatoimistot ja Ville Haapasalo. Jos sinä katsot tätä, niin tässä on toinenkin matkustushullu. Olen käynyt kaikissa näissä, mitä mä yritin äsken esitellä. Ja sitten harrastan myöskin tätä Suomi-matkailua. Suomi on hieno maa automatkailulle. Olen käynyt niin Tahkolla, Tampereella, Ylläksellä kuin Kemiössäkin ja Kotkassa. Eli maailma on avoin. Ja tämä oli matkustushullun päiväkirja numero 1.